Hyvät ystävät, on tulossa uusi Pete-mallisto, Pete ja toinen valtakunta. Se on supereeppinen värityskirja. Ensimmäinen versio on digitaalinen. Sitä voi siis värittää tabletilla, te voitte tulostaa tietokoneella, puhelimella. Uusi hieno pio ja hui hui. Kaikille, jopa partiolaisille suunnattu paita. Ja rinspessoille. Japanilaistyylin Pete-paita. Petepaita.com. Voi Jumalan Kenttu! Pete, me hävittiin se haaste. Hyvät huomenet, unikeot. Lisbetti! Minä olin täällä jo ennen kukon laulua. Miten sä pääset oikein sisään? Se on partiosalaisuus. Okei, mut mennäänkö syömään aamupalamuroja? Joo, mulle jäi vissiin ne maidot sinne pöydälle. Ne on varmaan aika lämpimät. Oho, unohin mun mehut tänne. Mitä vitsii, Lisbetti? Onks sulla megaportsee? Oho, onks sulla megaportsee? Missä ne meidän ruuat on, mitä me tilattiin eilen illalla? Minä siivosin ne jo ennen kuin ehditte nukahtamaan. Nyt on muroaika! Hyvää päivää, tässä on Peten murokauppa. Ei mulla ole rahaa, millä maksaa, niin mä otan kyllä tostoon. Pyhän murokaupan vartijana, otas tosta! Ai! No, pyhä kauppias, miten me maksamme? Näette te maksaa, kun mä vaan päätän, että mä otan tosta ton ja ton, ja te voitte päättää nyt. Ja Lisbetti saa valita ensimmäisenä, kun Olivia oli niin röyhkeä. Älä ota niitä hyviä, älä ota niitä. Mä otan nää hyvät. Olivia, sulle jäi tämmöset kaks. Oisinpä mä saanut noin cornflakesit. Et saanut! Anteeksi, join vähän liikaa Megaforcea. Nyt syödään! Tanssitaanko taas? En mä kyllä pysty kuulla maha niin pömpöttää. Mullakin vatta kyllä römpöttää. Otetaanko ruokanokkoset parvekkeella? Tarkoitit varmaan ruokanokosia. Mulla on tosi hyvä idea. Ostetaan iskän kortilla kaikki Harry Potter juttu, jos tehdään kunnon Harry Potter juhlabileet. Miks mä en ite miettinyt tota? No hyvät hyssykät, sehän passaa. Kattokaa tää temppu. Okei, mä järjestän meille Harry Potter-juhlat. Tulkaa sitten juhlimaan. Joo, juhlitaan. Ja